No niin, edellisellä videolla rakenneltiin tämmöistä hauskaa hassua tasohyppelypeliä Godotilla tekoälyavustuksella. Ja sitten siinä alustavasti kultatykkäjien kesken vilkastiin jo 3D-pelin tuommoisen FPS:n tekemistä. Mutta käytettiin siinä vain Godotista löytyvät 3D-työkalut, joten ei saatu sillä vielä kovin kummosen näköistä peliä aikaiseksi. Niin nyt sitten kokeillaan tehdä jotakin vähän paremman näköistä FPS:ää. Mahdollisimman nopeasti nytkin liikaa asiaan tutustumatta ja just tarkoituksena tässä testata, että kuinka helposti tällä sitten saisi jotakin vähän paremman näköistä aikaiseksi, vai meneekö aivan sormisuuhun, niin sopivasti justin tänään Codexin saldokin nollautu, eli kaikki käyttörajat on taas puhtaat, että saadaan tältä Codexilta kysellä niin paljon kuin halutaan, niin katsotaan minne se riittää. Mulla tuossa kerkesi tuon tasohyppelyn aikana vain puoliväliin vallossa, niin seurataan tässä samalla nyt vähän, että minkä verran nämä kyselyt tältä tekoälyltä niin kuluttaa tuota rajaa. Tästä Godotistahan löytyy vain tämmöiset perus 3D:t. Sopii lähinnä niin tämmöiseen prototyyppaustyöhön. Ei näillä mitään ihmeempiä mallinnuksia tehdä. Sitä varten Godotin kylästä löytyy tämmöinen asset-lippi, jossa on työkaluja. On tosiaan lähinnä työkaluja, että täältä ei löydy valmiita 3D-malleja. Niin kuin esimerkiksi Unitylla ja Unrealilla on ne asset storet, josta löytyy kaikkea. Täältä voidaan sitten esimerkiksi etsiä Terrain. Katsopas, tuossa näyttää hyvältä Terrain 3D, niin tällä saa katsoa tehtyä tämmöistä. Niin johan lähtee. Ei muuta kuin en yhtään tiedä miten tämä toimii, mutta testataan, laitetaan asennat tuosta ja näppärästi tulee 40 megaa ja nyt se käskee jotakin asentaa, niin asennan vaan. Complete, sehän meni näppärästi. Kun yritin lähteä sitä käyttämään ilman ohjeita, niin eihän se Godotti oli tullut vaan tuomassa kansiota tuonne, niin en minä saanut selvää, että miten tätä käytetään. Ne piti tutoriaaleja vähän katsoa, mutta oli tarjolla pari videota yhteensä 40 minuuttia, että miten pääsee alkuun, mutta eihän minä malttanut tietenkään kuin muutamassa minuutissa vain ne pikakelata. Ja sainkin siitä sen verran kiinni, että onnistuneesti pääsin sakkilauvan pintaan piirtelemään kohommia. Ja hoksasin tässä vaiheessa, että meillä on varmaan sen verran asenneltu lisäosia tähän projektiin, että tekoäly saa näistä nyt napattua kiinni. Niin käskin Codexia tehdä Terran 3D-kentän, jossa maassa on hienot tekstuurit ja ympäristössä puita. Mutta että jos plugarin mukana ei tullut itsessään puita, niin sitten tee sinne vaan niillä Godotin omilla työkaluilla semmoiset jonkunlaiset puut ja ehdota samalla ilmaista netistä ladattavaa 3D-pakettia, jossa olisi puita ja kasveja. Ja tekoäly pyöräytti ensiksi tämmöisen kentän. Maassa oli tekstuurit väärinpäin, eli se minkä halusi olevan nurmikkoa, niin oli kiveä ja toisinpäin. Yhdellä käskyllä kaveri sitten käänsi oikeinpäin. Puiden tilalla oli tosiaan vain tämmöiset yksinkertaiset tilapäispuut, mutta Codexi löysi tämän kaltaisen paketin, jossa oli puuta ja pensasta ja kiveä ja kaikkea. Piirtelin nopeasti lisää maastonmuotoja ja aloin sitten istutella puita. Aluksi oli melko työlästä noilla Godotin omilla työkaluilla se vain, mutta avuksi löytyi tämmönen Asset Blazer lisäosa, jolla 3D-malleja sai näppärästi tökittyä sinne paikalleen ja huomattavasti nopeammin. Latasin sitten lisää 3D-malleja peliä varten haulikon ja muutamia elukoita CG Tarader-sivustolta ilmaisia 3D-malleja. Sitten käskytin Codexia tekemään pelimekaniikkaa ja näinpä ollen sitten lopputuloksena pari illan puuhastelun tuotoksena saatiin aikaiseksi tämmönen metästyspeli. Näin kommea peli tästä tuli ja kenttäkin on tässä kohtalaisen iso. Liikun täällä kohta tarkemmin, mutta tästä käyttöliittymästä ensin nähdään täällä on ammukseen 2/2 on piipuissa ja se tarkoittaa sitä, että tästä kun laukastaan noin pystyy 2 laukaisemaan nopeasti peräkkäin ja sitten pitää ladata tussari. Ja sitten täällä näkyy tämä tavoitelihamäärä, joka pitää kerätä. Ja se on tehty sillä tavalla, että jokaiselle eläimelle tässä kentässä, mitä täältä löytyy, niin niille on laskettu realistinen paino, arvottu se summassa. Ja sitten on laskettu yhteispaino, joka on pyöristetty alaspäin kivaan tasalukkuun. Jolloin tässä käy silleen hauskasti mukaan sopivasti, että kun kaikki eläimet tästä kentästä metästää, niin sitten saa justiinsa täyteen tämän tavoitelihamäärän tässä mukaan, mikä oli tilattu. Tosiaan aseesta jää merkit. Tämähän tulisi kovin raskaasti, jos niin näitä laukusi aivan täyteen, niin ne sitten kun on niitä ihan älyttömästi, niin niitä kyllä häivytetään sieltä poiskin. Mutta näin, ei muuta kuin mettälle. Siellähän on jo heti, mennään varovasti täältä, ettei säikytetä. Noin, se siihen turskahti hienosti veret. Ja niin kuin näkyy, niin animaatiota näillä ei ole vielä, en niitä saanut sinne tehtyä, niin en käyttänyt aikaa. Käskin vain tehdä silleen, että niitä vähän nytkytetään, keinutellaan silleen samalla kun ne liikkuu, niin se on siinä. Ja sitten pyörähti tuo raatu tuohon noin. Noin sai kerättyä. Tarmopeura 76 kiloa. Ja
se toimii sillä tavalla, että jokaiselle eläimelle voi laittaa päälle, että keksin nimi, jolloin se arpoo tuohon laji eteen jonkun satunnaisen suomalaisen yleisimmän nimen, niin ei ihan niin kylmäveristä tappamista, että nimettömänä täällä vai summan mutikassa teurastaa kaikki, vaan kyllähän sitä haluttaa tietää, että kenet sitä lahtaa. Siellä on taas. Kyllä huomasiko se meitä? Ei näillä oikeasti ei ole mitään älykkyyttä näillä muuta kuin sen verran, että tuolleen hitaasti ne tuolla jalokottaa. Sitten kun menee lähelle, niin se huomaa ja nyt lähti karkuun, että on niillä pieni äly. Tuolla tavalla kääntyy aina pelaajasta poispäin älykkäästi. Hyvin älykkäästi. Ja tosiaan tuommoinen keinuva liike niillä. Ja siitä, päälle tullaan sakeli. Ja jos ampuu kaukaa, niin no kyllä se läsähti näköjään kerralla. Harjapeura, se oli lihava peura. Ja mitäs muuta eläintä täältä löytyy? Ihalkaapa maisemia, täällä on kasvillisuuttakin näin kivasti. Ja kahtokaa mikä siellä on. Oho, lähdit kiipeilemään kalliolle. Elä karkkaa. Pirskatti pääsi karkuun ja itse tämä pelaaja ei pääse tuonne. Jaksaako nousta? Jakso, hyvä. Jouduttiin menemään tänne äärirajoille suorastaan. Noin. Kato, pyllähti sinne. Pauliina lehmä. Oi. Nämä oli kovia juoksemaan. Hitto lähti kovasti. Oho, katsokaa mikä tuolla on. Hirvisakeli. Nyt, oi, päällekö se tullaan? Älä me piiloon. Älä sinne me. Noniin. Laurihirvi, 400 kiloa kyllä. Kato, ei ole enää paljosta kiinni. 25 kiloa enää tarvittaa lihaa. Missä sitä vielä on? Täällä kato, ollaan niin korkealla, niin täällä ei lehetkään puissa pärjää. Ja tosiaan aseella on tuollainen pieni keikunta, kun liikutaan eteenpäin. Ja ampuma-animaatio on ihan vaan, että se täräyttää 3D-mallia ja sitten lataessa vetää tuonne alas. Että tälläkin 3D-mallilla luki, että on animoitu mutta en tiedä miten ne saa käyttöön. Siihen en käyttänyt vielä aikaa. Oho, luitahan sitä nykyisin tippuu. Kato. Se huomasi pirskatti. Siitä viimeinen. Kahtokkaapa nyt. Helmiporo 68 kiloa. Sait riittävästi lihaa. Nonni. Sitä saatiin tarpeeksi ja vähän ylikin. Ja nyt tosiaan peli läpi, niin tämä tässä liikkuu itsekseen, että tässä tietokone ottaa ohjat ja jalkuttelua itsekseen. Eli tällainen peli tuli taas takastua. Ja parissa illassa meni tämäkin käytännössä vain. Että ei voi kuin jatkaa ihmettelemistä, miten nopeasti ja miten vähällä opettelulla sitä tämmöisiä nykytekniikalla saapi. Niin ja tosiaan piti seurata, että minkä verran tämä kuluttaa mittaria tämmöinen kysely, niin en ihan oikein saanut siitä kunnolla selvää, kun eka illan jälkeen siinä oli jäljellä 95%, ja kun vilkaisin seuraavana päivänä, niin mittari oli taas 100%. Vaikka sen piti nollautua vasta viikon päästä. Toisen päivän jälkeen mittarissa oli jäljellä 92%, mutta en voi olla nyt varma, että oliko tuo mittari nollautunut oikeasti tässä välissä ja tuo 92 oli taas yhden päivän saldoa, vai näettekö se nyt mitä molemmilta päiviltä oli jäljellä? Otappa näistä nyt selvä. Mutta olipa miten vain, niin jos yhdessä illassa ei kuitenkaan kulu edes 10% ja nollaus tulee viikon välein, niin kyllähän tämä hyvin riittää tämmöiseen harrasteluun. Ja taaspa huomasin, että sai älyä kyllä olla neuvomassa teknisten ongelmien ratkaisussa, että esimerkiksi kun puuhasin niitä haulien osuman jälkeen, niin
ne jää aina kauas siitä kohteesta ilman leijumaan. Ja ei tuo äly, niin vaikka monta kertaa väitti korjanneensa tuo, mutta ei millään muuttunut. No itse siinä hoksasin sitten, että tuo mikä on tuo törmäyksen tunnistus tehty noihin kiviin ja puihin ja muihin tuommoinen niin sanottu collision boxi, niin se on kohtuullisen laaja, ja se toimii ihan hyvin pelaajan stoppaamiseen, kun ei tarvekaan päästä ihan naama kiinni kävelemään puuhun. Mutta nyt kun se tekoäly laittoi aina ne ammuksetkin pysähtymään siihen samaan laajaan boksiin, niin ei se tietenkään niin toimi. Joten minä täsmensin sille sitten niin, että älä käytä sitä collision boxia, vaan tee niitä varten omaa tarkempi tuommoinen mesh collision, joka on siis täsmällisesti sitten otettu siitä 3D-mallin pinnasta. Niin kas vain sitten se, että ahaa, no niin nyt, ja sillähän se homma ratkesi. Mutta joo, tosiaan, vaikka tällä tekoälykaverilla tälleen pallotellen saapikin sitten lopulta aina hommat ratkeamaan, niin, ja tämän kaltaisia harjoitteita sain tässä aikaiseksi kohtuu nopeasti, niin luulen, että jos tässä haluaisi kunnollisempia pelejä tehdä jatkossa, niin pitää vähän ruveta opiskelemaan noita pelisysteemiä tarkemmin. Kodotin käyttöä, niitä valikoita ja omia mallien tekemistä ja animointeja ja niin poispäin, kaikkea semmoista, niin sittenpä luulen, että hommat ja ideat toteutuu paljon sutjakammin. Niin eikä siitä muuta kuin opiskelemaan ja palataanpa sitten kahtamaan ensi kerralla, että minkälaiset mestariteokset sieltä lähtee syntymään. Ei muuta kuin kuulemissiin.